Mi sottiguardo koti koko liiga. Veden alla en mä tovi mitä niin on. Kun teidän moikki kiso. En voi sano sitä liikaa. Siniverinen, mutta silmä meni liikaa. Mikä on tuolla ees? Missä kiire vähän tietysti sanon sä oot se syy, miksi me ollaan neuvossut syöpäni. Mitä meillä on kokonaan siitä, Kuule sanoisin tähdellä lakkaa. Ei se sanoisi tyhjänä pahaa. Sanoisin sanoa vapaa. Silti verran kun ei oo varaa. Kosin kaiken sen paljon, ja siinä ja pelon millä ajat takaa. Siis vakinen pois. Ihan niitä pois. Come on, pitäkää ääntä ympärillä, let's go! Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen. Ei parempaa, kunniasi jo. Kurjan läpi elämän sun palkinnoksi saan. Ei oo parempaa, täällä pelon. Saada sun kohdalla pillon sun hoitaa. Ja sit kun tulee, pistän polvet maahan. Kumarroin sun mielessä ja laitan notsamaan. Lasken kruunun alas, otan kengät pois. Ihan kun nää kuuset palavana sois. Ne palavana sois. Ollut velin silloin hän tipuu ollut yksi. Hänen pitää tulla lähes, että on permetyksi. Tuntenut puolista mä tarvin yksin. Minä en oo yksin. Joskus vielä vastaus saadaan. Mä tiedän, että on sua. En synnille se kiellä. Kuljen läpi tuulimäärän kysyttelen vielä. Uranko ja valluuden molemmat puolet. Mä pidän katsen sussa. Tiedän sillä puoliin. Come on, Keuru! Yeah! Tiedän, et se on kooli. Vaikken on vielä siellä, niin on tiellä kohti maaliin. Koko tiimin kasas kohti sama kuin maaliin. Mä olin hyvin kauan, en oo muistamassa koskaan. Anna kaikki mulle rauha, kaikki mua on ihan roskaa. Ei tekee mulle väärin. Nostaa käsi ylös! Asiaan ei oo parempaa. Yhä uudestaan isä meitä armahtaa. Kaikkeni sä saat, se hyvä kuulostaa. Mut joka onnistuu, niin se takas ottaa. Ei kunniasi saa, ei sillä janottaa. Janoissa on kiitollinen siitä, että yhä kaiken jälkeen saan. Vähän miten mä oon täynnä sun kunniaa. Aine saami jatki
niin. Sun tuotesi on jevi, vaik sun saatas syvällisis. Opas roolin siinä on salaisuus. Et sulle kuuluu kaikki, tuhlaa ja poikii, me ollaan edessäsi. Sä tuhlasit sen rakkauden, maksoit kierreläsi. Tää suhde on kun siemen, se kasvaa pikkuhiljaa. Nyt on hiljaa, tulee päivä, kun kuta kulkee nuukkuu. Ja kaikki meistä kulkuu. Super kiva olla Immanuelin täällä tänään. Me soitettiin vähän uutta biisiä, me tullaan vetää yksi toinenkin ja uusi julkaisematon träkki tänä iltalla. Mutta nyt on sen aika, että me on pakko mennä. Haluatteko aloittaa toistaa? Kuka haluaa Immanuel toistaa toistaa? Ja viku menee alas, rakastettu viku hippi joka mulla alas. Ja kova, mun auton takakoontin kiinää. Koida porukasta, kun usko autot siitä. Viitys, kaktus, kummatti kukkii. Iän mun hampasta kuolla kun kukkii. Iän, koukuten muovi. Joo, se on koukuten muovi. Iän, poppa kun luotin. Joo, kyllä se poppa kun luotin. Iän, koukuten muovi. Joo, se on koukuten muovi. Kuten oppani liekessä Suomi. Joo. Vinkki sun sunkii, taivas on auki. Sano se, mitä se, ota se. Pistä kyynä pahvi, hyvä pelikirja saatiin. Maallinen hyvä tai maallinen on paras. Hyvä haali, se hyvä mun maali, se on paras. Viidun sotkeen kota meistä kuva sekaisin. Toisen puolen sota, toisen palvekasis. Me nostan ylös hintaa, maksettu on hintaa. Se mitä tehdään on sun omaa valintaa. Vähän mihin pallo menee, juostaan se perään. Vähän tehty terää. Ja mun back. Ootteks te valmiit? Hei, antakaa se kyteen vähän tälleen näin. Kato, Suomi syttyy, hää? Joo, kyllä se poppa kun luotin. Ihan, koot kuten muovi. Joo, kyllä se koot kuten muovi. Siinä se katsotaan kuinka paljon sun pysyy poppaa. Joo, kaikessa Suomi. Ihan, koot kuten muovi. Joo, se on koot kuten muovi. Ihan, poppa kun luotin. Joo, kyllä se poppa kun luotin. Puhutaan pateet sili. Eka peli, kiinnimäärä on yksin kaiken sellainen. Paikoin alusta paikkaan, siitä syntyy aina. Siksi mä seison tässä ja mun kädet yhteen liitän. So kiitän, ei kadu, tässä seison, en häpeä. Ja vielä tulee aika, jolloin jokainen sun näkee. Tahdon käteen, niin lähtee. Tää kaikki tulee palaa, juokse pakoon vie kun pääsee. Turha kerätään ei jäse. Sun kyhyn paskel tukko, sä avaat joka lukon. Pyysit viljenee ja varjenee, mut aiheutettiin tuhoon. Silti kauhea uho, pyydän sydämestä anteeksi. Sä annoit tuuman henkes tuhon. Antakaa sydän. Saadaan mut joku et saa. Kaivele vanhoja asioita. Olen tähdellä jotain. Eikä sun. Sä yrität saada mut joku et saa. Kaivele vanhoja asioita. Olen tähdellä jotain parempaa. Eikä sun valheelles mulla on aikaa. Mä muistutan sua, entiset synnit on hukutettuna. Eikä sun kahleet polta mun ranteet, sä koitit mut et sano nuhutettua. Sait yhden vaiksen, sait ehkä toisen, ehkä vielä kolmannen kaata. Mut kumma mut sä oot se, joka meet samalla tuhoutuu. Kun sä tän hukkuvan maailman tuhottan pelkää sun juoni. Eikä sun ansoin, etkä voi tuomita kadotuksen. Pomo on Seera, joka on kasvanut. Sait sun viimeisen palautuksen. Nyt aika käy vähin, sun aika sun toimii. Men tuiseen järveen, olla Jumala poikiin. Nää äärin kanssa
puolen luuteraan. Ei kahleton enää. Ei oo! On valmis kun se tuu. Astu maahan luvattuun. Vasen puoli, kun mä lasken 3, jos oot valmis, kun Jeesus tulee takas, mä lasken 3, niin huudan niin kovaa, kun sun stigi lähtee. 1, 2, 3. Hyvä. Sitten keskikenttä, kun mä lasken 3, katsotaan miten teistä lähtee ääntä. 1, 2, 3. Keskikenttä pelaa lujaa, näitten tolppien välissä tapahtuu. Toi oli paha. Vielä oikea laita, mitäs teistä lähtee? 1, 2, 3. Okei, eiköhän me mennä tästä alkaa varmaan... Me tarvitaan teidän kaikkien räppikäsi eka tälleen. Tää vasen käsi, tää on sen räppikäsi, mä voin näyttää tälleen näin. Nostakaa käsi silleen, että käpälä näkyy tänne näin hyvin ilmaa. Me tarvitaan tässä biisissä ihan meistä jokaista. Tiesittekö te, että sanalla on merkitystä ja sanalla Jumala loita maailman, niin nyt me käytetään meidän sanaa ja me vedetään tää yhdessä tänään. Ootteks valmiin? Noniin! Milloin sanomaan rautaa? Noniin, siis olette valmiina! Taasuus käkkiä, pudotetaan pompein. Paaris näki väkkiä, muuri mikäli on. Meillä voimme vakkiin, jos kuskella sopii. Jos sä seisot ja sulla huono onni. Seama menee läpi, paremmin kuin koskaan. Vaikka tunne missä kaikki mulle ostaa. Nyt tulee kun se koko sisään ostaa. Jeesus meni ja sousa voi nostaa. Asaa, iso asa masaa. Mut iso pete juonet on ihan suora passaa. Johti ja saka menee ihan sama rataa. Iso veteen rataa. Pele omas voimas vaan pyhä henki on loppuun. Säädät omi toimii, niin ei oo loppu sotkuun. Jeesuksen opilta on riistetty vapaa. Kun te olemaskaan kaveri, niin en toivosta kettu. Kiva sanomaan raata. Joa nyt on saatava tykillä suoraan Suomeen. Yeah, hyvin pyrkii kun seura. Mikä on muu? Kiva sanomaan raata. Joa nyt on saatava tykillä suoraan Suomeen. Yeah, hyvin pyrkii kun seura. Mikä? Käsissä tehdä. Kaikki testi. Sovi mun oikein sanoo, että mikä on, se ei oo mikki testi. Ota hetki ja kuunnele nää läpät. No pudeta paskaa hunkin, oli sessa hätä. Tähän väliin huomio sellainen. Älä syö lunta ja se väri on se kelta. Kelta. Vauto. Toistonni polkupyöri, kuittoli. Auto. Rekkari. Ei oo henkiä tai kuulaa. Pesolas, tein vuodet takapidät, eli Pekka Petonas. Että saakaa kun pyhimys. Joka vastaa hyvitystä, elämänpolun käyttö, joka aivan sou. Eikä todistele turhis toiveista. Vastaus on Jeesuksessa ykkösis ja solmeista. Kaikki kunnia saadaan käsin Kiva sanomaan raakana, joo nyt on saatava tykiä suoraan Suomeen. Yeah, hyvin pyyhki mun seura. Mitä? Kiva sanomaan raakana, joo nyt on saatava tykiä suoraan Suomeen. Yeah, hyvin pyyhki mun seura. Mitä? Jeesus on herra. Amen. Voinko sanoa tähän väliin, että iso kiitos isolle kirjalle. Tää oli meidän kiitos myös. Jos ei iso kirja järjestäisi, niin missä me oltais, tiedätkö? On tosi hyvä, että on tämmöisiä järjestöjä, jotka tuo kristityt ja uskovaiset yhteen oikean sanan äärelle. Voidaan mennä seuraava biisi? Joo!
Kennä teo, sit siihen tuu tähti tuomaan sanan takaisin. Jos sä tiedät mistä on näin, tiedät mitä se on. Eikä pääsi jaudet ero, kehitet pohtaa jo. Et suja tuli tuuli, minä meko siihen tietää Jumala on suuri. Mulle mukaan, voi täällä lisätä. Läpi liikkuu. Uuden sukupolven Jumala miehi nousee, veli. Vie sen palaa. Sun tahto tapahtuu, taivas avautuu. Onni kaikki vapautuu, taivas avautuu. Maailman vaikka tänään uus, NK se on uus. Tää on uus taatuus. Let's go we move, let's go we move. Sä oot tänään, sun plään. Sun kauan ja keskarit silti ristilles mä jään. Ja jos en nää, avaa silmät näkemään. Seten kuva mulla on silti, ei tarvi enempää. Kahden kanssa puolesta viidaa. Jumala miehi kuljettaa evankelistinaa. Ei oo aikaa enää viistomaa. Päiväkin jälkeen miten voisin olla. Pysyn hiljaa kunne pilkkaa. Kunne pilkkaa niin se on suomaan ilkkaa. Jumala tiestää mun on makalinta. Makso mitä makso en mä katso enää hintaa. Joda, niin se taisi Jodahelle. Mut tiedättekö te sitä, että se Jeesuksen seuraaminen pitää mennä sulle niin, että sä et enää laske sille hintaa? Se saavuttaa sen pisteen, että sä oot silleen, että makso mitä makso. Jeesuksen seuraaminen, mä saan ihan kaikki siellä, mä saan mun synnit anteeksi. Tää on mitä mä haluan. Meno Miiku. Mä laitoin just sunnuntai 100 € tonne koppaan, eikö se riitä? Se ei riitä. Eikö se riitä? Ei mulla loputtomia Anna rahaa. kaikki. Onko sulla ollut kivaa tänään? Se on paras päätös, mitä sä voi elämässä voit tehdä. Sitä ei voi oikeesti rahassa mitata. Kun sä sanot Jeesukselle kyllä, ei oo mitään parempaa. Etsimme löytää. Mä tuun sinne vaan lähemmäs tavallaan. Vedetään yhdessä, jos saa saattaa sanat, niin vedä sä mukaan. Alusta asti sanon. Mä löysin vaikka mitä. Kannan pöytä, mitä mä osaan. Mitä mä sit oon. Se on uudet gameit, homeboy. Uudet viekit, homeboy. Kuulets viekin. Tultiin takas uudest kuumast tänään täällä, homeboy. Rotsi au, tää tarttuu niinku tauti. Mikko veli, herra jengis, ota ja nauti. IMPKC. Rulla uudelleen, ollaan uno, seis, eli olla. Eli oven auki, meisin mennään etsiin. Mä löytän niin kaikkea sanotaan. Ja jos sä lopulta niin ovi, niin etsiin. Mä löytän niin kaikkea sanotaan. Ja jos sä lopulta niin ovi, niin lopulta oven palata. Lopulta uudestaan. Hienostihan se menee. Ette tätä vuosia pienellä. Ja puol Suomea takana on miehellä. Kyllä se nähdään, että autosta on palannut. Turhaan paikassa on jännittää. Otetaan tätä haltuun, mitä sä pitää. Eli kuule tätä pommi. Sano et sä haluu. Tuotit tätä ennen ja ruokitaan jengiä. Eikä lähde niin niinku IMP:lle swagin kutles kuumimmat biisit. Etitään tänään. Jengi luuli et hämää, mut ollaan uno seis. Eli pite levis meis. Ollaan uno seis. Eli ovet auki meisin mennään.
Haluatteko te lähteä mukaan sellaiselle mielikuvamatkalle? Sellaiseen rauhalliseen ja idylliseen lintukotoon tuonne Itä-Helsingin lämpimään ja aurinkoiseen Kontulaan. Tämä biisin nimi on Kettopaimen ja se menee tälleen. Kettomainen, ja kettomainen. Jallas Adidaksen aktiivinen kengä. Mä olin vain, et mä lennän. Ei ehkä vedetään tää, kun se päkä mennään. Ja vielä loppu mikä alettiin. Tää jengi on niin muuta olla, että tarvii varmaan rakettiin. Ja reseptejä riittää. Onks sit noppeli vai konstaapeli, kumpi niistä sut liittää? Ei kukaan ehkä vähäkään välitä, mut tähän väliin mä väitän, et on syntynyt häsiin. Mut ehkä se vaan piti oppii. Jeesus tulee homboy, ota koppiin. Se riitä. Kettomainen vaine on kuolematon, kuolemainen, kuolema ei joku huolenaihe. Hän on ylös noussut, siksi on ylös noussut. Musta vielä näin, varsin kun on verran noussut. Ei klaani, ei glada, vaan klaani ja blada on kun veri vetää itää, jos päihteistä ei enää pidä. Itä, mitä veri vetää itä, ja sitä. Ja mun asteinen kontulaisuudella, niin ne pojat siellä huutelee. Mut kun kuuntelet tarkkaa korvilla, kettopaimen te kuuntelee. Siksi mitä iistimpää, niin sitä siistimpää. Kun ikin kettopaimen tuli ne mainen siistimpää. Eikä espoolaisten tarvii enää jännittää. Sitä kun länsimetron kiinni pääsee lännestitään. Ne hakee käppiin täältä, ei mitään komppii vähän. Kun Itä-keskus on sivistyksen keskus. Ne haluu muutos, me tultiin muuttumaan. Sit on sun tätä siitä maailmaa pysty muuttamaan. Hyvät naiset ja herrat, mun käden osoittamassa suunnassa meidän ikioma DJ Tommosella iso kättä tänään. Sitten vasemmalla puolella rumpuissa meidän ikioma Drummerboy Niklas Näsänen. Come on, iso käsi niin kuule. Siellä teidän käsi ylös. Ja betoni laulaa. Yeah. Hyvät naiset ja herrat. Siis toi on, mä vaan niinku rakastan tuota Ronin biisiä, tota trackia. Mä oon fiilistellyt sitä niin pitkään. Mä oon että miksi mä en oo ikin tehnyt tällaista biisiä. Mut nyt on kiva, kun pääsen joraa tähän samalla. Tiedätkö mitä mä rakastan? Noit koruja. Tää on oikeesti kivaa hommaa tää muusikon elämä, kun yleisöstä saa kaikkia lahjoja kesken keikan. Tällainen mieletön rannekoru. Kiitos paljon, kuka annoitkin sen. Wow. Hei, seuraavaksi tehdään ihan nopea juttu. Ota sun puhelin käteen. Mutta älä ota sun kameraa esiin, vaan puhelin käteen sieltä. Painat nopeasti Instagram-nappulaa. Sinne kirjoitat Immanuel, silleen I on 1 ja sit A on V. Ei yhtään kryptisempi voinut olla, mutta kun Immanuel-nimi oli varattu, niin piti keksiä toinen tapa kirjoittaa. Sitten kun sä löydät sieltä numero 1 kirjoitettuna Immanuel, niin painat siihen seuraa, niin pysyt jatkossakin perillä, missä me mennään ja mitä me tehdään. Koska me halutaan nähdä teitä keikoilla tästäkin eteenpäin. Seuraava biisi on itse asiassa meidän tällä hetkellä ehkä kuunnelluin ja myös uusin sinkku nimeltä Kuningas palaa. Se on KLS-nimisen bändin biisistä tehty coveri ja se menee tälleen.
asua vaan. Kalasari savuta, savut ilmaan. On lomautukset päällä ja parisuuden rakoinen. Tassi heikon jäällä, kun kaikki ollaan hajoilee. Valuu sinne kajalle, tempees maailma. Hakkava ratti, miksi olla tässä näin? Joku kattoo sängyn alta, löytyykö sieltä? Joka voi sut keskiyön niellä. Mut nyt on vaan mentävä tyttöjen ilta. Ja samalla se miettii ja miettii eteenpäin. Joo. Pelastutistani siihen oli geenit. Ehkä keskinkertainen koululainen, mut siellä hyvä maine. Aina tottunut pärjää lahjakuuden, mut sit alkoi puhaltaa uudet tuulet. Vanhemma teos, mutsi lähti mitä hittoa. Kaikki vaan kävi niin äkkiä, mut faija muuttus purkuks. Lapsilisät valu alas kurkus. Pitkä kesä oli kuumin koskaan. Nyt ostan poikien kanssa postaan. Illa on poissa illan. Sinä päivän tavassa kun niillä kuuluu illan. Möllit on auto, niin saadaan massiin. Mä tunnen yhden äijän, kenet saadaan hassiin. Apu on pakkoa, ei kiinnosta mikään. Ikin ollut rajoja, ikin ollut lisää. Tekee mitä haluu, mutta ei ikin mitä pitää. Tossa sulla välineen, purkauduta sisään. Kädes sorkka rautapeiti, tiedessä rukoilee Jumalan haluta. Meidän piti muuttaa maailmaa, mutta on tää tien päästä vankilaa. Eikä miettii, nostaa katseen, sulkee silmät, kolmeen laskee. Mene haku vieressä määrää, sama kommando piko pistää päähän. No se adrenaliini, pojat iskä kiinni, sama pulu takaa. Seis, poliisi, rikku valas, pojat kolmi suut. Jos se ylhäällä, älä piiskeä tuu. Seuraavaksi, ennen seuraavaa biisiä me saadaan kuulla Saara todistus. Ennen tätä näin. Kuunnellaan tarkkaan, sitten me kuullaan tää biisi. Antakaa iso käsi. Kuuluuks nyt? Nyt alkaa kuulua, yes. Mä oon tosiaan Saara ja mä oon Jumalalle kiitollinen, että mä saan seistä tässä tänään kertomassa teille, mitä hän on tehnyt mun elämässä. Ja se ei ole itsestään selvää. Mä haluan tuoda teille toivoa ja rohkaisua teidän elämää. Täällä on yksi biisi, joka tulee seuraavaksi. Tää on kuin läpileikkaus mun nuoruuteen, kun mä olin 15, milloin mun elämässä alkoi vähän hurjat tuulet. Mä kävin rippikoulu ja siellä mun jumalakuva vääristyi ja mun suhde Jumalaan. Mun lapsuuden usko ei enää kantanut siinä kohtaa ja mä voin kyseenalaistaa Jumalan rakkautta. Mä koin, että kaikki mun lapsuudessa koetut ikävät asiat, ei ollut isää,
mielenterveysongelmia, alkoholismia, väkivaltaa. Et se määrittää mut, et ei tästä tytöstä tuu mitään. Ja no, se oli valhe, minkä mä uskoin, koska mä en tiennyt paremmasta. Ja se kipu mun sisällä, kun mä katsoin mun elämää, että ok, ei tästä tuu mitään. Et jos on joku rakastava Jumala, niin miksi mulla on näin huonot lähtökohdat? Ja mä aloin purkaa sitä hämmennystä pahaa oloa itteeni ja mä aloin satuttaa itteeni. Mä en osannut puhua mun tunteista ja ajatuksista ja sitä jatkui jonkun aikaa. Sitten mun elämässä tuli lopulta, kun mä pääsin lukiosta, niin tuli käänne. Ja mä tapasin miehen, mä rakastuin ja menin naimisiin ja mä ajattelin, että nyt Jumala rakastaa mua ja hän huomioi mut. Mun elämä oli ihanaa, mutta tietenkin elämä alkoi ravistella. Mun äiti sairastui ja kuoli ja se rakkauden kaipu alkoi vaan syvetä ja mä aloin etsiä sitä joka paikasta. Mä kävin seurakunnassa, mutta mä en tajunnut oikein niistä jutuista mitään. Ja sitten me muutettiin paikkakunnalta toiselle. Mä ajattelin, että kaverit tuo merkitystä ja se on se mun paikka, mutta ei. Koronavuodet tuli ja seurakunnat meni kiinni ja mä sanoin Jumalalle, että mä en taju tätä juttua, että ei tää anna mulle mitään. Mä haluan seuraavan kerran lukea Raamattua ja rukoilla, kun mä teen sen rakkaudesta enkä suorituksesta, koska mä olin tottunut pärjää ja olen kiltti tyttö. No siitä meni muutama vuosi ja Jumala kuuli tämän rukouksen. Ja mun elämä oli sit 3 vuoden päästä niin sekaisin, mun sisällä oli niin paha olo, että mä työnsin mulle rakkaita ihmisiä pois. Mä en pystynyt käymään töissä välttämättä täysillä, mä en pystynyt harrastamaan, mulla oli tosi levotonta. Ja me päätettiin, että mä muutan erilleen mun miehestä, että mun on pakko saada hiljaisuutta ja rauhaa mun elämään. Ja mä luulin, että sen pahan olon syy on kaikki mun ympärillä olevat asiat, ihmiset tai olosuhteet. Mut sit mun omassa olohuoneessa yhtenä iltana mä luin Tuhlaajapoika-vertausta ja se rakkauden kuva siinä kosketti mua tosi paljon. Ja siinä kun mä suljin silmät, niin Jumalan pyhä henki laskeutui muuhun ja se muutti kaiken. Mä sain kokea Jumalan todellisen läsnäolon siinä hetkessä ja se muutti kaiken. Se laittoi mun elämässä kaikki asiat järjestykseen. Puhutaan sekunneista, minuuteista, tunneista. Ihan niin kuin mun silmiltä olisi tippunut sellaiset suomut, mitä Paavalikin kuvaa Raamatussa. Ja mä näin maailman ihan uudessa valossa ja mä näin itteni uudessa valossa. Mun ei tarvinnut enää satuttaa itteeni, mun ei tarvinnut työntää ihmisiä pois. Mä saan alkaa rakastaa itteeni ja kaikki tapahtui mun kotona, kun mä kommunikoin Jumalan kanssa ja mä tajusin, että hän on todellinen ja hän välittää musta ja mun elämällä on tarkoitus. Ja mä haluan rohkaista sua, että se sama Jumala näkee sut ja se on luonut sun elämän ja sä oot arvokas. Vaikka sulla on mitä tilanteita sun elämässä, sä tuut mistä tuut, sulla on kipuja ja tuskaa, niin Jumalalla on kaikki voima kohdata sut ja muuttaa sun elämä. Olkaa siunattu ja hyvää juhannusta! Amen. Seuraava biisi on nimeltään Veitsen terällä. Jos sulla on kännykkä, ota sieltä valo esiin. Ja muistetaan kaikkia niitä, joilla elämä on oikeasti veitsen terällä. Sä et tiedä sun kaverista, joka on tullut tänään sunkaan, että mikä sen sisäinen tila on sen elämässä. Me ei kaikki tiedetä, mikä sun tilanne on tänään elämässä, mutta me rukoillaan, me nostetaan ne rukouksia. Nämä valot edustaa rukouksia tänään veitsen terällä. Yeah. Sä voit kertoa sitä vähän. Jos sä osaat biisin saada, niin saa olla.
Äiti kysy, miksi puen päälle vaan tustaa. En näytä sitä käsiä, yksin kannan tätä tuskaa. Se sattuu vähemmän kuin siinä kivun käteen. Siitä mitä mä teen, tekee päivänä. Nyt me otetaan ylistyshetki. Unohda kaikki sun kaverit sun ympärillä. Jos sulle ok, niin nosta molemmat kädet ilmaan näin. Merkiksi siitä, että sä antaudut sua suuremmalle voimalle. Jos näin, oot kaikkeni, oot voimani, kun mikään ei mene mihinkään. Jos näin, oot toivoni, mun kilpeni, kun maailma palaa edessäin. Olin kaukan, olin lähellä, vaikka mä pyysin, ei se lähe. Enkö vois vaan olla vahva, omistaisin sulle säkeä. Joka teo, minkä mä tein, kunnes kaikki sut must näkee. Enkä sua koskaan häpeä, voisin tarttua joka käteen. Silti usein on vaan rikki. Mä kysyn sulta miksi, musta tuntuu etten riitä, enkä pääse tästä irti. Vuodet kuluu enkä puutu, vaikkei multa mitään puutu. Tuntuu siltä, et mä juutu, mikset multa huomaa suuttu. Viime aikoina alkanut vaan näkee kaiken uudella tavalla. Kun rikkinäisen mä sulle sydämeni avaa. Sä vastaat mulle Ronni, sulla on lupa olla peska. Mun voima tulee esiin heikkoudessa. Jos sä näin, oot kaikkeni, oot voimani, kun mikään ei mene mihinkään. Jos sä näin, oot toivoni, mun kilpeni. Jos sä Vaikka on pieni, sä oot suuri, pienestä tuulesta tai tuuli tulee, kun mä sun luo tuu. Voi vaan tarjoa koolle tunte, mitään muu ei oo muu. Vaan nää vanhat taavat, että repii musta pimeyden esiin. Musta muuttuvuudesta esiin, haluun kaataa sen pois. Näytä uudestaan, et tee se mitä vaan sä tehdä voit, sä uuden aamun toivon mun askeliin. Sit kun meinaa kaatu, sä nappaat mustakin. Kiekot pohjaa korkeuksiin, se on sun luonteesi. Tää mun ruumis, jossa asut, tää on sun huoneesi. Rehellisesti teit sen mun vuokseni. Ja kun tää kaikki loppuu, mä tuun sun luoksesi. Ota vastaan kaikki se, mitä Jumala haluaa tehdä sun elämässä tänään. Mitä sä haluat tehdä tässä hetkessä sun elämässä.
Jeesukseen Jumalan eri nimiä, mitkä löytyy Raamatusta. Me ei palvota mitä tahansa Jumalaa, vaan me palvotaan iankaikkista Jumalaa, jota on seurattu jo tuhansia vuosia. Joka on luonut tämän kaiken. Lauletaan kaikki yhdessä mukana, osallistutaan tähän hetkeen. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Come on. Ja kiitos Astu. Kiitos Astu. Seuraavaksi tulee illan viimeinen. Nopea. Ei hidas vaan nopea. Ootteko te valmiit? Vähän lisää energiaa. Ootteko te valmiit? Hei. Nyt on hyötynyt. Nyt on hyötynyt. Nyt mennään. Velikkuu ja kädet pumpaa. Bro. Joo. Ota kaikki irti. Hei. Tää juhannus on kerran. Noi bros, me mennään taas. Laskin taas, on juunattu vuosi. Ei voi valittaa kun taivaan itse suosii. Ihan niin kuin noit venuikin, tähän väliin vaikka Ruotsiin. Ja niin. Ja sit mä aina valmiina tarttuu sauvaa. Nää hitit ne tarttuu vauvaa. Jeesus tulee väkkiin, ei tee kauaa. Siispä mä toivon. Suomi räppä jo kuumava lauhaa eli me kutsun nää pojat rimaan nostaa, siksi ilman kohta pitää ostaa. Lauletaan nyt hei, niin raikaa tää koko keuruu. Tiedän, ettei oo parempaa.
Joon nuoresta asti, että tällä tiellä tuun vaeltaa, vaikkei polku olla vaikka astuisin käärmeen päälle, mä tiedän, etten tuu kaatumaan. Ja vaikka astuisin käärmeen päälle, mä tiedän, etten tuu kaatumaan. Kiitos paljon, nukkukaa hyvin, olkaa siunattuja, mä oon Immanuel! No me voidaan esittää tällainen nöyrä kysymys. 15 yli piti olla ihan niinku, et vedetään piuhat irti, mut ei oo vielä vetänyt. Kyllä mä kysyn, saadaanko me vetää vielä yksi biisi? Yleisö, mä kysyn. Ei me saada. Olkaa siunattuja, me rakastetaan teitä, come on!